Tervepä terve sulle sinne. Miten menee sunnuntaipäivä? Täällä menee oikein rattosasti. Just tulin Prisma-reissulta. Ja tiedätkö mikä on ärsyttävää? Se, että kun löydät esimerkiksi nyt vaikka Prismasta joskus taannoin semmoisen niin sopivan oloisen hintaisen kaiken tavoin toimivan niin kuin pyykinpesuaineen. Ja sitten ajattelet, että no niin, nyt kun se alkaa tuolla vähän olla vähissä tai että niin kun pitäisi seuraava varapurkki ostaa jo tuonne kaappiin, niin menetpä ostamaan sitä sieltä Prismasta, niin no eipä sitä ole siellä sitten enää hyllyssä ollenkaan, ei näy kyseistä purkkia lainkaan. Niin sitten alat taas sinne niin kun tutkailemaan ja katselemaan, että no mikähän näistä nyt sitten, onko näistä nyt mikään, että kuka haisee millekin, peseeköhän toikaan mitään, toikin maksaa noin paljon, olisikohan toi hyvä nyt sitten. Niin en nyt sitten tiedä, tämmöisen piti päätyä tällä kertaa. Joku neutraali. Neutraali lähestulkoon kokonaan biosti hajoava on sitten hän, en tiedä. Pitäisikö sitä haistaa nyt tässä? En nuuhkinut siellä kaupassa, kun tässä sanotaan, että ei ole mitään perfyymiä tässä näin. Niin Miten? No, ei se ainakaan pahalle tuoksu. Siinä on joku hyvin hyvin hento. Mutta se tulee varmaan sitten jostakin, en tiedä mistä aineesta, kun tämä on jumalattoman pienellä brändillä tätä. Mitään selvää saat tästä, että mitä täällä niinku on. En tiedä. No mut ihan se nyt kelvolliset ainakin tuoksuu, toivottavasti se myös pesee hyvin. Niin se on sitten hyvä korvike sille, mitä tuolla nyt on. Teetä ostin myöskin. Vähän irtoteetä, vihreitä, tommosia kaikkia. Nippon kriiniä ja keisarin maljaa, että saapi tuonne purkkiloihin niitä sitten. Sehän on kello sen verran, että se on jo just ihan piirun verran yli yksi, ja formula viikonloppu on sikäli poikkeuksellinen nyt, siis positiivisella tavalla poikkeuksellinen, että kisa alkaa jo kahden aikaa. Eli tässä ei ole kauheasti enää niin kuin semmoista pelivaraa, joten täällä onkin jo pannulla lämpeämässä päivän ruoka. Me unohdin tästä kokonaan eilen sanoa. Tein siis tämmöistä kasvispeltiä taas, kasvismakkaran kerran. Siellä on parsakaali, kukkakaali, sipuli, valkosipuli, kesäkurpitsa ja tuommoista muun semmoista makkaraa, semmoista mausteista makkaraa siinä nyt sitten. Niin antaa hän nyt siellä sitten, en pistänyt edes kelloa pirahtamaan häntä varten nyt täältä. Laitetaan vähän, ettei nyt käy niin, että vahingossa jotenkin unohtuu ja kärvähtää koko päivän sapuska. Sen tein siis eilen ja olin eilen jopa niin pitkälle viisas, että pilkoin noi kaikki tarpeet ja sekoittelin ja maustoin niin kuin jääkaappiin odottamaan heti aamusta. Niin sitten aamupäivään kun olin sinne striimailuun, niin sitten voi päivällä vaan niin kuin iskeä tavarat peltiin ja peltiuuniin ja se on vähän kuin pikaruoka melkein. On vähän myös semmoista lisäevästä sitten formuloita varten. Tuossa otin tämmöiset sunnuntaiherkut tuolta Prismasta parit sushit otin tuohon noin. Ai. Tarkentaako se teille siihen susiin vai mihin se tarkentaa? No kuitenkin. Pikkasen susia siinä ja sitten vähän makkeeta, ihan pikkasen vähän täältä tämmöistä pätkisfasupalaa, niin eiköhän noilla nyt saada yksi Azerbaidžaninkin saa ehkä katsottua. Aamulla tuli käyty pyöräilemässä, sunnuntaipyöräily, ei ihan kamalan aikaisin, mutta aamulla kuitenkin. Rauhallista oli, autoliikennettä ei juurikaan, mutta kaiken maailman koiraulkouluttaja ja ulkoilevia eläkeläisiä oli jo ihan niin kuin liikkeellä tuolla keskustan tuntumassakin. Ja sitten oli joku, mikä... Ai niin. Se Hyttysen pisto, mikä eilen söi se Hyttynen. Niin se oli jossain niinku... Se oli jossain niinku tässä, mutta ei siinä nyt niinku... Ei siinä ihmeemmin kyllä nyt näy mitään. Eli tällä tavalla selviää kutiavista Hyttysen pistoista, kun ne ei lainkaan edes hankin niitä ylipäätänsäkään. Kyllä. Ruuan tainan mennä, vaikka ei nyt ihan semmoinen ihan heltehinen päivä on, mutta kun nyt tuossa kuitenkin aurinko parvekkeelle paistaa ja siihen ei tietenkään tuule, niin ruokahan syödään siellä. Etenkin nyt, kun sieltä taas tuossa pari päivää sitten kesän kolmannen ampiaisen myrkytin taas pois, niin ehkä siellä nyt on sitten jo hyvin rauhallista. Niin kuin on aiemmin sanonut, koskaan en ole 3 ampiasta enempää sieltä nirhannut tässä alkukesästä pois.
No, voiko nyt, eihän voi puhua edes alkukesästä enää, kohta on jo juhannus ja kaikki. No mutta kuitenkin, kesän alkupuolella, sanotaan näin, että kolme enempää ei koskaan ole tarvinnut tappaa, sen jälkeen niitä ei enää ole ilmaantunut. Minusta tuntuu, että tuokin kyllä oli jo semmoinen tapaus, että se on varmaan tuonne johonkin vähän niin kuin pesää ehtinyt jo tehdä, koska sillä pikkasen oli jo hakusessa semmoinen niin kuin pakoreittikin tuosta parvekkeelta, että se oli vähän niin kuin löytänyt jo kolo, mistä pääsee pois, jos sattuu lasien väärälle puolelle eksynä, mutta sitten tulin minä ja ikävästi kerää baikonin pistin hänet päiviltä. Joten rauha hänen pesälleen nyt sitten vaan sinne, jos siellä jotakin sattuu jo olemaan niin kuin jälkikasvua tulossa. Mutta täällä ruoka tirisee, se syödään pois ja sitten ruvetaan katsoa kohta formuloita ja näin päin pois. Ja ei muuta kuin sunnuntain jatkoja sinne päin. Ja tosiaan peukkua ylös tai peukkua alas ja kanavaa tilaukseen ja mikä on meininki? Kerro vaikka sekin vielä. No, nyt taas peukalo.